Moikka, täällä Joonas. Tuossa Oulussa kun oltiin, niin kysyin kaverilta Tirkkosen Tepolta, että oisko lähistöllä makeit mestoja. Ja herra vinkkas mulle Koitelinkoskeen. Täällä sitä nyt ollaan. Kiimingissä päin. Täällä tulvii. Tuolla oli pitkospuut veden alla ja mä tein tämmösen vähän omalaatuisen reitin. Menin tätä lastenrataa pitkin, niin ei uida tuolla ihan vilposissa vesissä. Koitelinkoski on tosiaan kyllä ihan makea paikka. Suosittelen kyllä kaikille. Ehkä tää on vähän tälleen lapsille suunniteltu tai lapsiperheille. Miksei kaveriporukoillekin, mut ei tarvii extreme-eräilijöiden ehkä tänne päin vaivaantua. Nyt tulee stuntti. Mahtavan näköistä. Kuka liukastuu ekana?